Moi, maan oon Tuukka Kotti Helsinki Siikassista Mä hölkkäsin kotoa tänne Klopenin uimarannalle tekemään mun viikko kuuluvan fysiikkatreenin. Teen alkuun vähän avaavia liikkeitä ja dynaamisia venytyksiä. Mun viikko on nyt keväällä ollut todella ulkotreenipainoitteinen, toisin kuin normaalina koriskautena. Teen tänään lihaskestävyysharjoitteen, jossa on kahdeksan eri liikettä. Jokaista liikettä 15 toistoa, jonka jälkeen pieni tauko. Tämän toistan kolme kierrosta. Ja loppuun vielä jäähdyttely. Lihaskestävyyden lisäksi koripalloille tärkeitä ominaisuuksia ovat muun muassa räjähtävyys, hyvä kehonhallinta ja liikkuvuus. Hyvä palautuminen on todella tärkeä osa urheilijan elämää. Pelit ei kulje, jos ei ole palautunut. Näissä profiilijuomissa on just sopivat ominaisuudet palautumisen kannalta.